2, 1, aja. 7. Nyppy, vasen täys 5. Oikee täys. Ja pikkunyppy ja vasen loiva yli sido 3. Oikee loiva pitkä. 7, oikee helppo 5. Vasen täys yli. Vasen täys yli 100. Vasen eri yli, aukee pitkä. Huomio 4, oikee nopee älä. Oikee nopee älä. Ja vasen loiva. Ja lyhyt oikee helppo 100. Oikee täys yli 9. Vasen loiva pitkä kirraa 7. Lyhyt vasen eri. Lyhyt vasen eri ja oikee loiva. Ja nyppy 5, oikee helppo 120. Vasen loiva yli 6. Nyppy 3, oikee loiva. Ja vasen täys yli 8. Oikee täys yli 71. Vasen helppo 221. Nyppy 200. Pikkunyppy vasen täys 7. Oikee helppo 121. Oikee täys yli. Ja pikkunyppy 8, vasen loiva pitkä alussa yli. Vasen loiva pitkä alussa yli 7. Pikkunyppy 5, oikee loiva yli. Jatkuu. Oikee täys yli 5. Nyppy sidoo 140. Hae lyhyt oikee eri. Yli 170. Nyppy 5, vasen loiva pitkä. Jatkuu, vasen loiva yli 180. Pikkunyppy, oikee täys. Huomio 250. Merkki 100, oikee nopee. Merkki 100, oikee nopee. 5. Oikee eri pitkä. Oikee eri pitkä. Ja nyppy 9. Nyppy lyhyt oikee helppo 180. Vasen M. Ja oikee helppo pitkä. Ja vasen täys yli 71. Vasen loiva ja nyppy 3. Vasen loiva yli 5, oikee M. 5, oikee täys. Ja vasen täys 120. Nyppy, oikee loiva, jatkuu. Oikee loiva yli 5. Oikee täys 130. Vasen eri pirun pitkä 100. Oikee loiva lopussa yli. Oikee loiva lopussa yli. Jatkuu oikee eri. Ja vasen loiva 7. Vasen loiva yli 6. Vasen loiva yli pidä 5. Oikee K sisältä. 5. Vasen loiva 5. Vasen eri. Vasen eri. Ja oikee K yli. Ja vasen täys. Ja oikee täys yli. Jatkuu nyppy 4. Oikee täys 201. Vasen täys 180. Oikee eri pitkä yli. Oikee eri pitkä yli 4. Vasen helppo yli. Ja oikee täys 6. Vasen eri. Ja nyppy. Ja oikee loiva. Ja vasen täys.
Ja oikee täys 4. Vasen loiva pitkä kirraa ennakolta. Ja oikee täys yli maali. Oikee täys yli maali.